Tämän vuoden viimeinen ottelu Porin Ässät Mikkelin Jukurit on pelattu. 3 pistettä jää tänne kotiin lopulta lukemin 3-2. Olli Jokinen, Jukureiden päävalmentaja, kiitoksia vierailusta Porissa. Teidän pitkä voittoputki katkesi tänään täällineen. Olli Jokinen, ole hyvä, kommentit ottelusta. Onnittelut Ässille ensinnäkin voitosta. Parempi joukkue voitti tänään. Meillä peli alku tiedetään, että Pori on aina paha paikka ja Pori tulee. Ässät tulee kovaa täällä, että eka 10 pitää olla valmis ja 2 jäähyä eka 5, niin se sotki sitä jonkunnäköistä vaihtorytmiä heti siinä alussa, että ei oltu kyllä valmiina siihen, mitä Ässät toi pöytään, ja oikeastaan sama tarina sitten kyllä niin kuin toisen erän alussa kanssa, että pari maalia siihen heti alkuun, ja jollain tapaa niin ne molemmat maalit, niin, mitkä tuli 5 vastaan, niin olisi kyllä pitänyt pystyä puolustamaan ne ja estää ne jo siellä hyökkäyspäässä. Mutta tänään saatiin sitten kolmannessa erässä jonkunnäköinen taistelu siihen ja tiukka peli. Tänään oli ton verran meiltä, mitä oli revittävissä pelaajista. Kyllä kaikki pelaajat jätti kaiken sinne jäälle, mitä niillä oli jätettävissä. Ja tänään se oli tollasta ja Ässät oli parempi ja ansaitsi voittonsa, ei siinä mitään. Tuossa jo Olli Jokinen alussa kommentoikin, että Jukurilla hyvä vaihe siellä 6 sakissa, ja monessa mediassa on puhuttu tämän kauden sensaatio- ja yllätysjoukkueesta, niin Olli, herättääkö minkälaisia mietteitä ja tunteita? No ei minkäänlaisia, että me tiedetään minkälainen joukkue meillä on tuolla kopissa ja muuta, että me keskitytään isossa kuvassa 5 pelin sykleihin, pienessä kuvassa seuraavaan vaihtoon, että tällä hetkellä ollaan siinä pistetavoitteessa, mitä ollaan asetettu, mutta jokainen peli on erittäin tiukka ja se vaatii jokaisen täyden sitoutumisen ja jollain tapaa ylipelaamisenkin ja ylisuorittamisen, että me pystytään pisteistä pelaamaan, ja se on henkisesti erittäin raskasta pelaajille, ja siitä mä oon erittäin ylpeä meidän pelaajistolle, että ne on pystynyt lataamaan itsensä henkisesti nyt tämän ensimmäisen 34 peliä, että vähän yli puolivälin Groovissa ollaan, että voidaan sanoa, että ehkä 3-4 ohipeliä, että missä ei olla oltu läsnä. Että kyllä mä oon niin ylpeä tuosta porukasta, mitä me ollaan esitetty. Kiitoksia Olli Jokinen, SC:n päävalmentaja Jere Härkälä. Onnittelut voitosta. 3 pistettä, itse asiassa pitkästä aikaa, vajaa kuukausi siitä, kun joukkueella viimeksi täysin 3 pisteen voitto on ollut. Onnittelut, ja Jere, kommentit matsista. Kiitos. No joo, meiltä vastaavasti niin kuin vahva sisääntulopeli, että saatiin hankittua ylivoimat siihen. Okei, saatu maalia siitä, että olisi pitänyt pystyä siinä niin kuin naulaamaan ja tulee lisää energiaa totta kai maaleista. Ihan hyvä erä muutenkin. Jäähyt loppuu ja sitten Jukurit sai siinä omat tilaisuudet. Siinä meillä hyvä AV ja maalivahtipeli. Vahva toisen erän alku tietenkin, kun saatiin maalit tehtyä ja se tuo energiaa siihen, mutta vähän heitteli peli sitten toisen erän loppuun. Että vähän sama kuva kuin eka erä. Ja toka erä loppui sitten vastustajalle. Kolmanteen sitten lähdettiin puolustamaan johtoon. Ihan ok, onnistuttiin siihen asti, kun saatiin tuo toinen ylivoima. Et siinä sitten jäähy ja toinen jäähy ja annettiin kaverille vielä hyvä sauma tulla tasoihin. Et siinä meillä on tietenkin parannettavaa, mutta varmaan näkyy se, että ei tässä nyt ole liikaa voitettu viime aikoina, vaikka he hyvin ollaan pelattukin. Hyvä vaihe Ässillä. Viitala Leivin kanssa heti erän jälkeen aiheesta keskustelin. Nyt ehkä Lahden peliä lukuun ottamatta tältä viikolla, mutta muuten hyvä vaihe. Pisteitä on tullut, vaikkei niitä 3 pisteen voittoa, mutta voittoa kuitenkin. No joo, jokainen piste on arvokas, että tosi tiukkaa niin joka viivalla, joka suuntaan. Että samat sanat kuin Olli sanoi, että meillä on tosi vähän tullut ohipelejä, että me ollaan pystytty pelaamaan niin kuin pisteistä illasta toiseen, mikä on tosi tärkeä asia. Et seuraava vaihe varmaan se, että saadaan tehokkuutta lisää ja pystytään ottaa 3 pisteen voittoja. Vuosi vaihtuu, vaikka perinteisesti joulutaukoon vedetään sen viiva, että millä tavalla on menty uutta vuotta kohden. Tiistaina on jo 2. päivä, sitten tämä maanantaina 1. päivä ensi vuodesta. Niin on ollut tässä kaudessa vahva alku ja sitten tietenkin tulee jossain vaiheessa vaikeudet, ja nyt ollaan mun mielestä saatu peliä taas vahvasti raiteille, että ollaan menossa hyvää suuntaan ja ihan hyvissä asemissa ollaan, mutta ylöspäin pyritään, se on selvä asia. Ja käsittääkseni myös sairastuvaltaan ensi viikolla apoi sitten, kun uusi vuosi starttaa. No katsotaan ihan rauhassa, että en osaa sanoa.
Kiitoksia Eri Härkälä, kiitoksia Olli Jokinen ja oikein hyvää uutta vuotta. Kiitos. Kiitos.